Olemme tässä Seppo Lyytikäisen kanssa Sipoossa, Sipoojoen latvoilla Furunesbekkenin rannalla. Seppo on perustanut tänne 5 vuotta sitten suojavyöhykkeen. Minkälainen paikka tämä oikein on? No, tämä on hyvin vanhaa, voisiko sanoa viljelyseutua, peltoja, viljapeltoja, joiden läpi tämä Furunesbekken virtaa. Ja maapohja on savimaata, joka aika helposti sitten liettyy puroon. Ja oikeastaan tausta sille, miksi mä innostuin asiasta, on se, että kävin noin 10 vuotta sitten, oli tämmöinen tilaisuus, jossa kerrottiin Sipoojoista kaiken kaikkiaan tutkijoiden toimesta ja siitä, kuinka herkkä sanotaan se vesiluonto on ja muuta, niin silloin jo heräsi ajatukset, että jotain tarvitsisi tehdä. Minkälaisia kokemuksia on tullut? No pelkästään myönteisiä. Saatu aika hyvin onnistumaan tämä kasvun alku, sanotaanko. Ensimmäinen vuosi oli aika kuiva ja vähän epäilytti, että kuinka heinä lähtee kasvamaan, mutta sen jälkeen se kyllä on voinut ihan hyvin. Ja sehän on tietysti ollut semmoinen helppohoitona meidän tapauksessa, kun meillä on heinäpeltoa vieressä, niin kaikki tämä korjaaminen ja muu on käynyt sitten saman tien varsinaisen heinäpellon korjuun yhteydessä. Et se ei ole aiheuttanut semmoisia ylimääräisiä töitä. Oliko tämä ihan viljanviljelyssä silloin? Joo. Ennen tätä suojavyöhykettä? Joo, kyllä nämä pellot on ollut, niin nämä on ollut kaiketi viimeiset 40 vuotta, niin nämä on ollut viljaa. 50-luvulla on ollut karjaa, mutta sen jälkeen on ollut puhdasta viljanviljelyä. Että kyllä tällä on ollut siinä mielessä myönteinen vaikutus. Ja sitten nämä on ollut semmoisia, miten nyt sanoisi, murtumisherkkiä nämä, kun tämä on savimaata kaikki, niin märkinä syksyinä, niin nämä puronpenkat hyvin helposti sortu sinne. Mutta tämän jälkeen, kun on saatu tämmöinen pysyvä kasvusto, niin ei ole ollut mitään ongelmaa. Tämä ei ole jyrkintä seutua, missä me ollaan. Meillä on jyrkempiäkin rinteitä, niin niiden kyntäminen ja hoitaminen on ollut aika vaikeita nämä puron reunat. Tämä oli sellainen ideaali ratkaisu, voi sanoa, niin kuin vesistön kannalta ja vähän niin kuin viljelijän itsensäkin kannalta. Ja meillä on tätä pinta-alaa tässä semmoinen vajaa 3 hehtaaria tämän puron rannoilla. Hyöhykkeen leveys vaihtelee 15-30 metriä. Pituutta sillä on vajaa 1,5 kilometriä. Niin kuin rantaviivaa sanota molemmin puolin puroa. Ja mitä nyt on kuullut, niin koko ajan tuntuu aiheen kannatus lisääntyvä, vaikka se näin ollut, että näitä on tullut lisää näitä. Täällä Sipon alueella on varmaan joku 9 kilometriä jo näitä suojavyöhykkeitä, mutta iso osa on sinulla. No joo, prosentuaalisesti ehkä jo. Sittenhän tässä on semmoinen, minkä mielellään kertoo, että meillä on nyt tilaisuus päästä liittymään viemäriin, kun tämän kylän läpi on rakennettu tämmöinen naapurikunnan siirtoviemäri. Ja se on semmoinen lottovoitto tälle vesistölle, latvavesistölle, jonka äärellä olemme. Ja siinä sitten tämä haja-asutuksenkin päästöt tähän puroon vähenevät, kun jätevedet kulkee sitä viemäriä myöten. Joo, täällä noin äkkiä arvioida, niin 90% näistä kiinteistöistä, jotka täällä on asuttuja, niin ne pääsee niin kuin, tai ovat sellaisella etäisyydellä, että kannattaa ja voi liittyä siihen viemäriin. Että se on kyllä hieno asia. Ja vielä haluaisin sanoa, että mä olen erittäin tyytyväinen näihin korvauksiin, mitä tästä saa. Että ei tässä voi sanoa, että menettää. Oikeastaan mitään, kun täytyy ottaa huomioon se, että työmäärä ja panostamisen kustannuksetkin on aika olemattomat. Varsinkin kun nyt käsittääkseni sen voi jatkaa tämän toisen 5 vuotta, että samoilla perustamiskustannuksilla pääsee eteenpäin. Se on niin kuin kulttuuri.